Tervetuloa Google AdWords-mainonnan pariin. Mun nimi on Tommi Mäkelä. Me ollaan tässä Arttu Raittilan kanssa tekemässä tietoiskua Google-mainonnasta, Google AdWords-mainonnasta. Ja tässä on setti kysymyksiä, jotka käydään läpi yleisimpiä kysymyksiä siitä Google AdWords-mainonnasta, mitä se on, miten sitä tehdään, kenelle se sopii ja miten sitä optimoidaan. Eli mennään suoraan asiaan. Joo, mä toimin tässä juontajana ja kyselen Tommilta kaikenlaista, jotta me muistetaan kertoa kaikki olennainen. Eli kerrotko Tommi lyhyesti, mitä on Google AdWords-mainonta? Google AdWords-mainonta on Googlen hakutulossivulla tapahtuvaa mainontaa, eli siinä on näitä klikattavia tekstimainoksia näiden orgaanisten hakutulosten päällä ja sitten niiden sivun myös sivun alalaidassa nykyään. Tämän lisäksi Google AdWords-mainontaa tehdään myös Googlen Display-verkostossa, johon palataan tässä myöhemmin tarkemmin, mitä se Google Display-mainonta ja Google Remarketing-mainonta ja niin edelleen tarkoittaa. Tässä Google AdWords-mainonnassa on niin sanottu PPC-periaate, eli price per click. Eli maksat vain silloin, kun joku klikkaa sun mainosta siinä Googlen hakutulossivulla. Toisaalta on myös mahdollista hinnoitella tämä kustannukset tämmöisellä CPM-periaatteella, eli cost per mill, eli maksetaan per 1000 mainosnäyttöä, mutta tämän videon aikana keskitytään tässä nyt enemmänkin tähän per klikkaus mainontaan. Ja vielä tässä tärkeänä periaatteena Google AdWords-mainonnassa on se, että tämän mainoksen sijainnin siinä Googlen hakutulossivulla määrittelee semmoinen kaava, kun hintatarjous kertaa laatupisteet. Ja hintatarjous eli bidi on se, mitä ollaan valmiita yhdestä klikkauksesta maksamaan. Ja laatupisteet on semmoinen laadullinen kriteeri, jonka Google määrittää kullekin avainsanalle erikseen. Eli pelkästään rahalla ei niin sanotusti pääse sinne kärkipaikoille, vaan sen mainoksen pitää olla myös relevantti ja osuva ja hyvin sitä kävijää palveleva. Kyllä, eli käyttökokemus on tärkeä tekijä sen pelkän rahallisen hintatarjouksen lisäksi. Ei riitä, että vaan heittää rahaa Googleen, vaan se mainon pitää olla oikeasti laadukasta ja sellaista, jota ihmiset oikeasti haluaakin nähdä. Juuri näin. Ja siinä Google kiinnittää huomiota erilaisiin asioihin näitä laatupisteitä määrittäessään, jotka on 1-10. Niin tietenkin se klikkausprosentti on se merkittävä tekijä, eli mitä useammin sitä klikataan sitä mainosta, niin sitä enemmän Google saa siitä rahaa. Mutta se myös kertoo sen mainoksen houkuttelevuudesta ja palvelevuudesta. Ja samoin sitten tämä mainostekstin vastaavuus siihen kävijän käyttämään hakulausekkeeseen tai avainsanaan on merkittävä tekijä. Samoin kuin sitten vielä sen laskeutumissivun käyttökokemus, eli kun kävijä klikkaa sitä mainosta, menee sinne sivustolle, niin viipyykö hän siellä pitkään, selaako siellä sivuja vai poistuuko sieltä saman tien, jolloin Google vetää siitä johtopäätöksen, että no, tämä nyt ei ollut kovin hyvä, niin kuin, hyvä laskeutumissivu vastaamaan sitä hakua. Sama muuten toimii hakukoneoptimoinnissakin, eli jos puhutaan näistä maksuttomista hakutuloksista, niin Google myös tarkkailee, miten innokkaasti väki pakenee sieltä takaisin muita hakutuloksia selaamaan. Eli aina kun tehdään uusia sivuja nettisaitille, pitäisi pitää mielessä tämä näkökulma. Onko tämä semmoinen, jota voi käyttää mainonnassa laskeutumissivuna, onko tämä semmoinen, johon ihmiset on tyytyväisiä, jos ne päätyy sinne vaikka maksuttomastakin hakutuloksesta. Eli lähtökohtaisena periaatteena on se, että sen laskeutumissivun, siis laskeutumissivu on yksittäinen sivu, jolle se kävi ohjataan siitä mainoksen kautta, että sen niin kuin aihealueeltaan ja sisällöltään natsaa, osuu juuri siihen hakusanaan, mitä se kävi käyttää. Eli ei missään nimessä kannata yleensä niin kuin ohjata vaan sitä käviä siihen verkkosivuston etusivulle.
koska se on liian yleisluontoinen, vaan sieltä pitäisi löytää semmoinen kohdennettu sivu, mihin se kannattaa ohjata se kävijä. Kenen kannattaa, Tommi, tehdä AdWords-mainontaa? Miten sä summaisit? Joo, yleisesti ottaen niin kuin melkein minkä tahansa yrityksen, organisaation ja miksei jopa yksityishenkilö jossain tapauksessa, mutta se niin kuin ilmiselvä sovelluskohde on esimerkiksi verkkokaupat, ja mitä enemmän sinne saadaan niin kuin laadullisesti hyviä kävijä sinne verkkokauppoihin, niin sieltä on suurempi todennäköisyys, että saadaan puristettua kauppaa aikaiseksi. Mutta sitä voi niin kuin käyttää erilaisiin tarkoituksiin, myös niin kuin markkinatutkimuksen tekemiseen. Kokeillaan erilaisia konsepteja, yritetään saada newsletterin tilaajia tai jotain vastaavia. Ja niin kuin hyvin moneen eri käyttötarkoitukseen. Verrattuna hakukoneoptimointiin, niin Google AdWords-mainonnan edut on siinä, että sen mainoksen saa sinne niin kuin melkein heti näkyviin ja saadaan välittömästi kerättyä dataa siitä, että miten hyvin se toimii. Kun sitten taas hakukoneoptimoinnissa, mistä puhuttiinkin tuossa aikaisemmassa hakukoneoptimoinnin videossa, niin tulosten saaminen kestää vähän pidempään ja se on semmoista niin kuin määrämuotoista pidemmän aikavälin työtä, mitä tehdään ja rakennetaan sitä näkyvyyttä. Eli Google AdWordsit voidaan niin kuin heittää niitä verkkoja sinne vesille ja katsoa, että erityisesti tämän konversioseurannan avulla, mihin tässä myöhemmin palataan, että niin kuin mihin niitä verkkoja kannattaa heitellä, mitkä avainsanat toimii parhaiten ja tuo tuloksia ja mitkä sitten taas eivät. Joo, ja samalla saadaan hyvää tietoa myös hakukoneoptimointia varten. AdWords on paitsi markkinointiväline, se on myös tämmöinen tutkimusväline. Saadaan dataa, että mikä oikeasti toimii, ja sitten voidaan panostaa esimerkiksi hakukoneoptimoinnissa samoihin asioihin. Aivan, juuri näin. Eli aivan erinomainen markkinatutkimuksen tekoväline. Pikkasen siinä palaa tietysti rahaa siihen AdWords-mainontaan, mutta se järkevästi tehdään, niin se voi olla hyvinkin kustannustehokasta. Ehkä semmoinen poikkeus, että jos sivusto on tosi huono, tai sanotaan, että sieltä ei tule kauppaa nytkään, niin se AdWords tai hakukoneoptimointi tai mikä tahansa maksettu mainonta ei ole silloin se ratkaisu, vaan silloin pitää tehdä parannuksia siihen itse sivustoon. Tällaistakin tulee vastaan, että ihmiset ihmettelee, että miksi ei kauppa käy, ja sitten ne ajattelee, että pistetään rahaa palaamaan AdWordsiin tai hakukoneoptimointiin tai mihin tahansa, ja sitten tilanne korjautuu, vaikka oikea ratkaisu olisikin korjata se sivusto, jossa se ongelma on. Ja se monesti tässä AdWords-mainontaa tehtäessä käy ilmi, että sinne kannattaa alkaa tehdä niitä spesifejä alasivuja. Et jos oletaan vaikka, että sulla on konsultointiyritys, joka tarjoaa vaikka ylimmän johdon konsultointia, henkilöstökonsultointia, liikkeenjohdon konsultointia, niin ei ole hyvä, että sulla on vain niinku web-sivu, missä on yksi yksittäinen sivu ja ne kaikki materiaalit tai kuvaukset on siinä samalla sivulla, niin silloin tavallaan Google ei vetäisi johtopäätöksen, että se ei ole niin kuin kohdennettu sivu, koska siinä menee niin kuin puurot ja vellit sekaisin. Tai vielä varmi, että on listattu bulleteilla, mainittu yhdellä sanalla, tätäkin palvelua tarjotaan, että ei se anna sille kävijällekään kovin uskottavaa kuvaa, jos ainoastaan yhden sanan jaksaa kirjoittaa siitä palvelusta sinne palvelulistaukseensa. Kyllä. Tähän palataan myöhemmin näihin avainsanoihin sitten, että mikä on tietysti tärkeää, että mistä niitä saadaan, niitä hyviä avainsanoja selville, millä kannattaa mainostaa. Vielä tuossa ehkä sitä, että kenen kannattaa mainostaa, niin monesti ajatellaan, tai tulee niitä kysymyksiä näillä kursseilla, joita Artun kanssa pidetään yhdessä, hakukonemarkkinoinnin kurssi. Arttu pitää tämän hakukoneoptimointiosuuden ja mä pidän sitten Google AdWords-osuuden. Niin kysymys juuri siitä, että no kannattaako niin kuin B2B-firmaan sitten mainostaa esimerkiksi tai tehdä hakukonemarkkinointia. Mutta ehdottomasti kannattaa, että useimmissa tapauksissa ainakin, että vaikka siinä ei ole kyse mistään verkkokaupasta, missä se kauppa tehtäisiin siinä saman tien, mutta siinä on niin kuin erinomainen mahdollisuus tuoda, se on vähän niin kuin keltaiset sivut, että sun pitää olla mukana siinä kisassa esillä siinä hakutulossivulla. Joo, kerrotko Tomi vähän, millainen on tällainen AdWords-tilin rakenne? Mikä se tili on ja miten se jakautuu osiinsa? Joo, AdWords-tili on sen pitäisi aina olla asiakkaan omassa omistuksessa ja asiakkaalla sinne pääsy ylimmillä käyttäjäoikeuksilla.
Ja silloin sinne voidaan ottaa ulkopuolinen toimija hallinnoimaan sitä Google AdWords-mainontaa, mutta se on aina niin kuin se data ja se kaikki sisältö on asiakkaan itse omistamaa. Niin. Ja, eli ei osteta mitään kertakampanjoita, jotka sitten menetetään kaikki se tieto, mikä on kertynyt, jos se lopetetaan sen yhden yhteistyökumppanin kanssa. Aina pitää olla mahdollista vaihtaa joustavasti kumppania, jos ei olla tyytyväisiä siihen mainonnan laatuun ja tuloksiin. Joo, eli ei sillä tavalla, että asiakkaalle ei olisi sitä omaa AdWords-tiliä, vaan se olisi jonkun yhteistyökumppanin master-tilin alla, ja sinne se kaikki data sitten jäisi, kun yhteistyö loppuu. Ja sitten tästä AdWords-tilin rakenteesta, siinä on hyvä niin kuin perustavaa laatua oleva lähtökohta on se, että se on jakautunut sillä tavalla, että siellä on kampanjoita. Kunkin kampanjan alle on määritelty mainosryhmiä. Ja kunkin tämmöisen mainosryhmän sisälle on sitten määritelty avainsanoja, joilla halutaan sen mainoksen näkyvän. Näitä kampanjoita voi olla esimerkiksi erillinen kampanja päätuoteryhmälle, sitten voi olla display-verkostolle oma kampanja, siellä voi olla maantieteellisesti jaoteltuja kampanjoita, voi olla niin kuin remarketingille oma kampanja, displaylle oma kampanja. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka sitten, että on lasten vaatteet verkkokauppa, niin siinä voi olla yksinkertaistettuna, että sulla on lasten vaatteet kampanja, sen alla on sitten lasten kengät, lasten vaatteet, lasten kuravaatteet, mitä tahansa. Eli tavallaan ne avainsanat jyvitetään näihin mainosryhmiin mahdollisimman tarkasti, jolloin saadaan tämmöinen relevantti jaottelu, jolloin kuhunkin mainosryhmään voidaan kirjoittaa juuri sille avainsanajoukolle sopiva mainosteksti. Eli otetaan nyt esimerkiksi tämä konsultointiesimerkki, että jos sulla on coaching ja sitten sulla on toisaalta ylimmän johdon konsultointi, niin sä et oikein pysty kirjoittamaan semmoista mainostekstiä, joka palvelisi kumpaakin tätä. Et sun kannattaa tehdä niin kuin pistää se coaching omaan mainosryhmäänsä ja ylimmän johdon konsultointi omaan mainosryhmäänsä, määritellä sinne niihin liittyvät avainsanat ja kirjoittaa sinne ytimekäs mainos. Ja lopputulos on se, että kun joku hakee sitä ylimmän johdon konsultointia, niin se näkee just sellaisen mainoksen, jossa puhutaan nimenomaan ylimmän johdon konsultoinnista. Ja se vaikutus on se, että kun sitä mainosta hyvin nopeasti ja kärsimättömästi silmäillään, se näyttää olennaisemmalta ja sitä todennäköisemmin klikataan ja se lopputulos on silloin parempi. Juuri näin, ja silloin Google palkitsee sitä paremmilla laatupisteillä. Mitä paremmat laatupisteet, niin sen vähemmän se joudut maksamaan siitä klikkauksesta. Plus sitten, että sitä suuremmalla todennäköisyydellä sun mainos ylipäänsä näkyy siellä maksimaalisen ajan. Eli siellä ei niin kuin rahalla ei pääse sinne kärkikahinoihin mukaan, jos sulla on huono epärelevantti mainosteksti, sulla ei ole näitä avainsanoja jaoteltu järkeviin mainosryhmiin, ja vielä jos se laskeutumissivu on huono, eli se ei niin kuin palvele sitä käyttäjää, niin silloin sä oot niin kuin häviäjän asemassa. Googleen ei siis niin kuin osteta mitään mainospaikkaa. Se mainospaikka on täysin jatkuvasti muuttuva. Joka ikinen kerta, kun joku tehdään haku jollain avainsanalla, niin tämä Googlen järjestelmä pyörittää kaikkien mainostajien hintatarjoukset ja laatupisteet ja mainokset ja kaikki läpi ja uudelleen järjestää ja pistää ne mainokset sellaiseen järjestykseen, kun se algoritmi haluaa. Google AdWords-järjestelmällä on mahdollista tehdä myös display-mainontaa. Kerrotko Tommi vähän, miten sitä tehdään? Display-mainonta on semmoinen, mitä monesti ei tule niin kuin tehtyä sitä perustavalaatu olevaa muutosta tai päätöksentekoa siinä heti alkuvaiheessa, kun luodaan Google AdWordsin kampanja, niin kuinka ollakaan Google oletusarvoisesti alkaa näyttää sitä samaa tekstimainosta sekä siinä Googlen hakutulossivulla, että myös tässä hyvin laajassa display-verkostossa. Display-verkosto tarkoittaa sitä, että siihen on liittynyt valtava määrä sivustoja, jotka ansaitsee lisärahaa näyttämällä näiden Google Display-mainostajien mainoksia omilla sivuillaan. Siellä voi olla joku tämmöinen harrastelijan blogi tai myös valtamedia, isot sivustot saattavat niin kuin myydä osan siitä mainostilastaan Googlen käyttöön. Ja silloin, kun tänne AdWords-tilille tehdään display-kampanja,
niin sinne voidaan määritellä näitä ihan samantyyppisiä samanlaisia tekstimainoksia näkymään kuin tässä Googlen hakutulossivullakin, mutta sinne kannattaa myös tehdä näitä bannerikuvamainoksia. Ja siihen on Googlella ihan tämmöiset jokamiehen tai siis helposti käytettävät työkalut, että siellä voi niinku tehdä tämmöisen bannerimainoksen aika näppärästi tämmöisen templeittien avulla. Ja sitten vaan on tärkeää määritellä, että millä kriteereillä se mainos alkaa siellä display-verkostossa näkyä. Sinne myös määritellään näitä avainsanoja, eli Google näiden avainsanojen kontekstin mukaan päättelee, että minkälaisille sivustoille se mainos kannattaa laittaa. Siellä on itse asiassa 4 tämmöistä kohdennustapaa. Yksi on tämä äsken mainittu avainsanojen mukainen kohdennus, sitten siellä on aiheen mukainen kohdennus, eli Google on määritellyt kaikki sivustot omiin karsinoihinsa, omiin aihealueisiin ja voit niin kuin placeata sitä sun mainosta määrätyn aihealueen sivustolle. Kolmas tapa on sitten tämä aihepiirien tai kävijän kiinnostuksen mukainen kohdennus. Eli silloin ei puhuta mistään yksittäisistä sivustoista, vaan sen kävijän profiilin mukaan aletaan näyttää hänelle sitä mainosta riippumatta siitä, millä sivustoilla hän liikkuu. Jos on Google saanut selville esimerkiksi, että on kyseessä liike-elämän ammattilainen, eli hänen aikaisemman hakuhistoriansa ja käyttäytymisen perusteella hän on käynyt sellaisilla sivustoilla, jotka liittyy liike-elämään, niin silloin sä voit tällaisille ihmisille alkaa kohdistaa sun mainosta. 4. tapa on sitten suorat sijoittelut, eli voit sieltä kaivaa vaikka talouselämä.fi tai jotain yksittäisiä sivustoja, jos on tarpeeksi korkea hintatarjous tai relevantti mainos, niin se mainos voi näillä yksittäisillä sivustoilla myös alkaa näkyä. Ja sitten voi tietysti myös graafikon tekemiä bannereita ladata sinne. Juu, se on niin kuin brändäystä, se on erittäin edullista brändäystä. Että tässä oikeastaan voidaan jopa väittää näin, että asiakas ei enää tarvitse mediatoimiston palveluita, koska hän voi ryhtyä omaksi mediatoimistokseen. Sen sijaan, että vanhassa maailmassa, tai tosiaan edelleenkin tapahtuu näin ja isojen firmojen näin kannattaakin tehdä, jos halutaan niin kuin oikein isolla näkyvyydellä ottaa haltuun kaikki mahdolliset mainospaikat, niin silloin tehdään erillisiä sopimuksia mainosverkostojen kanssa ja näin, mutta tässä Google AdWords Display-tapauksessa sä voit itse sinne määritellä nämä mainokset ja sä voit saada valtavan määrän mainosnäyttöjä hyvinkin edulliseen hintaan. Tässä kannattaa vielä mainita se, että Google Display-verkoston kautta tulleet klikkaukset ovat yleensä huomattavasti edullisimpia kuin Googlen hakutulossivulla. Eli Googlen hakutulossivullahan kilpailu määrittää sen, että miten korkealle ne sitten nousee ne klikkihinnat. Puhutaan CPC:stä eli cost per click. Ja silloin sitä kannattaa vähän tuijotella siinä, että jos se alkaa nousta niin kuin ihan taivaisiin, niin kuin jollain toimialoilla on varsin korkealle jo nousseet nämä hinnat. Esimerkiksi tuossa yksi esimerkki on tämmöinen työajan seuranta, yksittäinen hakutermi, ja siinä joutuu jo maksamaan 4 euroa per klikki. Niin silloin, jos on määrätty, rajattu budjetti käytettävissä, niin kannattaa hyödyntää tätä display-verkostoa, jossa sitten myös voi käyttää tämän videon alussa mainittua CPM-periaatetta, eli cost per mille. Eli siinä maksetaan niin kuin siitä näkyvyydestä, niistä mainosnäytöistä. Sä määrittelet sinne pidihinnan per 1000 näyttöä, ja silloin sä et välttämättä odota, että porukka hirveästi klikkaisi niitä sun mainoksia, vaan he niinku altistuu sille sun sanomalle, sä brändäät sitä uutta sivustoa tai palvelua. Niin, tai saa enemmän näyttöjä mahdollisesti kuin klikkitarjouksia. Totta, se niinku muodostuu halvemmaksi se näkyvyys sitä kautta. Mutta usein tietysti, ehkä useimmissa tapauksissa se on juuri sitä, että sä haluat sen kävijän sinne sun sivustolle, ja sitten kun sä oot saanut sen klikin kautta sinne sivustolle, niin sä voit tarkastella sitten, että miten hyvin se toteuttaa sille sivustolle asetettuja tavoitteita, ja siitä palataan myöhemmin tähän konversioseurantaan. Näkisin, että tämän Googlen Display-verkon iso etu on se hinta, että se just eilen juttelin yhden sanoman mediamyyjän kanssa, ja siellä se CPM-hinta oli yli 50-kertainen verrattuna Juu. siihen, mitä on maksettu tässä Google-verkostossa. Eikä tuskin sen, ne sanoman paraatipaikat nyt niin kovia on, että se liiketoiminta
vaikutus olisi yli 50-kertainen. Joo, koska siinä on se vanha ajattelu siitä, että sä ostat sen mainospaikan sieltä paraatipaikalta ja se niin kuin brändää sitä sun yritystä, mutta myös yhtä hyvin voisi väittää sitä, että onko sillä hirveästi väliä, mistä se klikki tulee. Esimerkiksi jos sä mainostat vaikka jotain retkeilyvarusteita, niin eikö ole hyvä, että se sun mainos näkyy jossain harrastesivustossa, blogissa, jossa joku kirjoittaa retkeilyvarusteista ja sieltä tulee klikkaus sun verkkokauppaan ja johtaa kauppaan versus se, että sen klikkauksen pitäisi tulla sieltä Helsingin Sanomien etusivulta. Et se on, sitä monesti ylikorostaa sitä brändäävää vaikutusta, että se pitäisi olla arvostetun median etusivulla näkyvissä se mainos. No, ja silloinkin se luultavasti kannattaa tehdä jonkun AdFormin tai vastaavan järjestelmän kautta. Se niin. Ostaminen, että paljon älykkäämpi, mitä saa suoraan mediatalolta itseltään. Totta, että siinä korostuu tämä asiakkaan, niin kuin, että asiakkaan kannattaa ymmärtää näistä asioista pikkasen enemmän kuin vaan ihan pintaraapaisu. Ja senpä takia ollaan näitä hakukonemarkkinoinnin kursseja tässä Artun kanssa järjestetty. Ja ideana ei ole niin kuin mitään manuaalia tarjota, kuten ei tämäkään video tarjoa mitään step by step manuaalia. Mutta on niin kuin tärkeää tuoda kuitenkin esille, että mitkä asiat vaikuttaa, mihin asioihin täytyy saada vastaus toimittajalta. Että jos teilläkin on jo nyt esimerkiksi toimittaja tehnyt teille AdWords-mainontaa, niin tässä myöhemmin palataan näihin kysymyksiin. Mutta konversioseuranta on yksi sellainen merkittävä asia, millä tasolla ovat laatupisteet, onko avainsanat jaoteltu järkevästi mainosryhmiin, onko siellä otettu mainoslaajennukset ja muut käyttöön, joista voidaan tässä tarkemmin vielä puhua. Eli mainoslaajennus on siis semmoinen yksi ylimääräinen palstatila, mikä saadaan siihen mainoksen, AdWords-mainoksen alalaittaan näkyviin. Esimerkiksi suorat linkit sinne yksittäisille tuotesivuille tai tuotekategorioiden sivuille. Ja samoin kuin sitten osoite ja puhelinnumero saadaan näkyviin siihen AdWords-mainokseen näiden normaali kuvausrivien lisäksi. AdWordsissähän joudutaan niin kuin jatkuvasti puristamaan siihen pieneen tilaan niin paljon tekstiä ja ytimekästä tekstiä kuin vaan mahdollista, ja senpä takia tämmöiset mainoslaajennukset kannattaa toki hyödyntää. Display-mainonnan yhteydessä puhutaan usein remarketingistä, eli uudelleenmarkkinoinnista. Selitätkö Tommi vähän, mistä siinä on kysymys? Joo, uudelleenmarkkinointi tarkoittaa sitä, että kun kävijä ensin saadaan sinne sivustolle käymään, niin sieltä tarttuu hänen selaimeensa tämmöinen cookie, ja hän päätyy sitten AdWordsissa tällaiselle remarketing-listalle. Ja kun sinne listalle sitten alkaa kertyä satoja tuhansia ihmisiä, näille kävijöille voidaan alkaa kohdentaa display-verkoston kautta spesifejä mainoksia. Ne voi olla semmoisia, että vähän niin kuin muistutusmainontaa, että tuupa käymään meidän sivustolla takaisin, että nyt on uusi mallisto tai uusia tarjouksia taas tarjolla. Tai se voi olla jopa niinkin pitkälle vietyä, että vain juuri ja ainoastaan semmoisille kävijöille, jotka ovat käyneet sivustolla vaikka verkkokaupassa, laittaneet tuotteen sinne ostoskoriin, mutta eivät ole vieneet loppuun sitä ostoskoriprosessia, niin vain näille kävijöille näytetään semmoista spesifia display-mainosta, jossa kerrotaan, että jos nyt tulet takaisin tänne verkkokauppaan ja teet sen ostoksen, niin saat tähän päivämäärään mennessä tällä koodilla 10% alennuksen. Ja siinä voidaan niin kuin, saadaan tavallaan se jälkihoito ja saadaan niin kuin hyvin tehokkaalle tasolle, voidaan jalostaa siitä massasta, joka on jo kerran käynyt siellä sivustolla, mutta ei jostain syystä sitten ole ostanut, niin saadaan niin kuin puristettua lisää tehoja irti niin sanotusti. No ja sitten yksi tapa tehdä uudelleenmarkkinointi on tässä hakuverkostossa, eli tarjota isompaa pidiä näille, jotka on jo käynyt saitilla. Joo, silloin puhutaan tämmöisestä niin kuin RLSA uudelleenmarkkinoinnista, eli Remarketing Lists for Search Ads. Eli tosiaankin niin kuin vaikka nyt esimerkkinä joku
hevostarvikkeiden verkkokauppa, niin jos siellä on kävijä hakenut ensin vaikka hakusanalla ratsastustakkia, käynyt siellä sivustolla, niin nyt sitten voidaan hänelle alkaa näyttää siinä Googlen hakutulossivulla muistutusmainoksia, vaikka hän hakisi jollain ihan muulla hakusanalla, tai ainakin jos nyt hakee ratsastussanalla tai hevonen sanalla, niin siihen voi tulla tämä asiakkaan verkkokaupan mainos näkyviin. Sitten voitaisiin puhua vähän tulosten seuraamisesta. Eli AdWordsissa on mahdollista seurata, paljonko se oikeasti tuo myyntiä suoraan siellä AdWordsin käyttöliittymässä. Kerrotko tästä vähän sen, Tommi? Joo, erittäin tärkeä asia sekä Google AdWords-mainonnassa sekä myös niin kuin kaikessa muussakin hakukonemarkkinoinnissa, hakukoneoptimoinnissa myös. Eli ei riitä se, että saadaan se kävijä sinne sivustolle ja maksetaan niistä klikeistä tai joo, nimenomaan klikeistä maksetaan, niin täytyy pystyä seuraamaan, että miten hyvin ne sinne sivustolle tulleet kävijät toteuttaa sille sivustolle asetettuja tavoitteita. Verkkokaupassa tavoite on toki kauppa, tilaus, verkkokaupan tilaus. B2B-sivustolla se voi olla esimerkiksi kontaktilomakkeen täyttäminen tai PDF-esitteen brosyyrin lataaminen tai yhteystiedot sivulla käynti tai monenmoisia muita eri tämmöisiä mikromittauskohteita voidaan ja kannattaa aina sinne asettaa. Ja siinä tavoitetila on se, että nähdään, että aina siinä AdWords-tilillä, että nyt ollaan maksettu tästä avainsanasta tai näistä tästä avainsanajoukon klikeistä näin paljon rahaa, ja huomataan, että onko tullut yhtään konversiota versus joku toinen avainsana, jolla mahdollisesti on niin kuin paljon pienempi hakuvolyymi, eli vähemmän niitä klikkejä, mutta jos se tuottaa paremmin lopputuloksia, niin silloin kannattaa sitä mainosbudjettia allokoida, kohdentaa juuri semmoisille avainsanoille tai avainsanajoukolle, jotka tuottaa sitä kauppaa. Joo. Ja siinä se, miten sitten tämmöinen konversioseuranta asetetaan, otetaan käyttöön. Se on suhteellisen helppoa, joskin siinä pikkasen täytyy siihen niin kuin sivuston taustakoodiin yleensä kajota, mutta esimerkiksi ihan yksinkertaisimmillaan, jos on yritys, jossa on sivusto, jossa on kontakti, yhteydenottolomake, niin kun kävijä täyttää sen yhteydenottolomakkeen, niin jos siinä hänelle tulee lähetä napin painettuaan näkyviin tämmöinen kuittaus, konfirmaatiosivu, kiitos tilauksesta tai kiitos yhteydenotostasi, olemme sinun pikaisesti yhteydessä, niin tämän kiitos-sivun taustakoodiin copy-pastataan siellä AdWords-tilillä luotu koodinpätkä, seurantakoodinpätkä, ja silloin se, kun se on siellä taustakoodissa, niin se lähtee aina ne kävijät, jotka sinne kiitos-sivulle saakka päätyvät, niin heistä saadaan tieto sinne AdWords-tilille ja nähdään myös, että millä hakusanalla se kävijä, joka johti tämmöiseen yhteydenottopyynnön lähettämiseen, tuli sinne sivustolle sisään. Tämä oli siis AdWordsin oma konversioseuranta, mutta sen lisäksi on mahdollista viedä sinne AdWordsiin nämä tulostiedot Google Analyticsista, jos on Google Analyticsin asetuksissa esimerkiksi asetettu seurantaan se kiitos-sivu, niin sitten se on mahdollista yhdistää tavallaan se AdWords-tili ja sitten Analytics-tili, niin että tieto kulkee. Tosiaan se Google Analytics, eli kävijäseurantaohjelmiston kautta toteutettava konversioseuranta on siinäkin mielessä, voi olla järkevämpi, että siinä saman tien, kun se luodaan sinne Google Analyticsin puolelle se tavoite, jota seurataan, niin silloin nähdään myös niiden kaikkien muiden kanavien suorittaminen tai tehokkuus sen AdWordsin ohella. Joo. Se ehkä vielä voi sanoa vaan, että Google niin kuin AdWordsissa, kun käyttää sitä Googlen AdWordsin omaa tulosseurantakoodia, niin siinä on se etu, että päästään helpolla tavalla seuraamaan myös näitä niin sanottuja näyttökonversioita, joka tarkoittaa sitä, että kävijä ei ole klikannut sitä AdWords-mainosta. Hän on niin kuin altistunut sille, nähnyt sen Google Display-verkostossa, mutta jos hän sitten konvertoituu esimerkiksi menemällä suoraan sinne asiakkaan sivustolle selaimen kenttään osoitteen kirjoittamalla, niin siitä jää jälki ja nähdään myös se niin kuin miten hyvin se
mainosten näyttö johtaa siihen ainakin epäsuorasti siihen lopputuloksen syntymiseen. No, sitten voitaisiin puhua vähän budjetoinnista, eli paljonko rahaa kannattaa käyttää AdWordsiin ja miten se raha maksetaan Googlelle? Siinä AdWords-tilillä on ylälaidasta, valitaan sieltä laskutusosio ja sinne sitten yleisin tapa on se, että laitetaan sinne maksukortti, luottokortti tai debitkortti, jonka perusteella sitten sinne alkaa syntyä kustannuksia ja se maksetaan sitten säännöllisin väliajoin tai kun määrätty summa täyttyy, niin se luottokorttilasku tavallaan maksetaan Googlelle. Se on kaikkein helpoin tapa. Silloin saadaan niin kuin nopeimmin käymään ja kukkumaan se AdWords-mainonta. Siellä on sitten muita tapoja, esimerkiksi se, että siirretään sinne AdWords-tilille rahaa, määrätty summa. Ja kun se on kulunut loppuun, niin sitten mainonta myös loppuu. Siinä on vaan se haittapuoli, että jos täytyy tarkkailla sitä, ettei se me ehdi mennä loppuun se saldo siellä. Sitten myös kun on niin kuin enemmän mainostamista tekee, eli enemmän rahaa käyttää, niin voi Googlen kanssa tehdä tämmöisen tilisopimuksen sitten, jossa maksetaan sitten niin kuin laskulla tavallaan sen jälkeenpäin se sinne kertynyt kulutus. Mutta se, että mikä sitten on oikein suuruinen budjetti, niin sen paljastaa oikeastaan yksin omaan vain tämän konversioseurannan tiedot. Eli jos sinne on asetettu tai on määritelty se, että esimerkiksi verkkokaupassa nyt, joka on ehkä mikä on niin kuin helpoin esimerkki selittää, jos tuote maksaa 100 euroa, sen keskimääräinen kate on 50 euroa. Tai varsinkin jos puhutaan niin kuin ilman alvia olevasta hinnasta olisi 100 euroa ja keskimääräinen kate olisi 50%, niin silloin tämä konversiohinta, joka sieltä AdWords-tililtä myös saa selville ja sitä kannattaakin tarkkailla, on se, että kuinka paljon keskimäärin yhden tämmöisen kaupan saaminen kustantaa. Eli jos siellä on vaikka euron arvoisia klikkejä, joutuu 30 klikkiä saamaan ennen kuin saadaan yksi kauppa, niin silloin on 30, tämä konversiohinta on 30 euroa. Ja jos se on pysyy edelleen tämän katteen niin kuin alapuolella, niin silloinhan se kysymys siitä, että mikä on sopiva AdWords-budjetti, niin on epärelevantti. Eli silloin kannattaa sitä niin kuin rahaa laittaa niin paljon menemään kuin vaan mahdollista, jos rahoituksellisesti mahdollista. Toisaalta tässä tulee niin kuin semmoinen seinä myös vastaan, että monella toimialalla niin sä et saa sitä rahaa menemään AdWordsissa sillä tavalla kuin perinteisessä mainonnassa. Eli ei voi ruuvia kääntää vaikka jollain semmoisilla hakusanoilla, millä ei ole riittävästi hakuvolyymiä, niin sä et vaan saa sitä rahaa kulumaan. Ja vaikka sulla olisi ykkös paikalla se sun mainos koko ajan, niin tulee se sitten vastaan. Mutta viime kädessä tosiaan se konversioseurannan tietoja tarkkailemalla, kun sen saa säädettyä kohdilleen, niin silloin kannattaa laittaa hanat auki. Niin, eli millä edistyneillä verkkokaupoilla ei ole mitään kiinteitä rajattua mainosbudjettia, vaan ne tekee sitä mainontaa niin isolla budjetilla, kun saa tuloksia voitollisesti. Juuri ei sitä turha pistää poikki, jos kauppa käy, tai rajoittaa sitä volyymia. Juuri ei voi ajatella, että myyntiä tuli tarpeeksi, lopetetaan mainonta tähän. Tätäkin uskon, mutta kyllä tulee vielä vastaan jopa vähän isommilla yrityksillä, että kauppa käy ja sitten pistetään tauolle, kun tavoitteet täytty tai budjettikulu loppuu. Aivan, ja myöskin niissä tapauksissa, missä sitä ilmiselvää kauppaa ei näytä niin kuin saman tien syntyvän, niin Google AdWords-mainonta todennäköisimmin on kuitenkin tehokkain mahdollinen, kustannustehokkain mahdollinen tapa tehdä sitä, edistää näkyvyyttä. Oletaan, että yritys, joka myy vaikka muutaman 10 000 euron arvoisia IT-ratkaisuja tai systeemeitä, niin se, että jos keskimäärin saadaan 3 yhteydenottopyyntöä kuukaudessa ilman AdWords-mainontaa, niin se voidaan tuplata se yhteydenottopyyntöjen määrä,
niin silloinhan se niin kuin on todennäköistä, että se johtaa siihen jopa liikevaihdon tuplaamiseen, vaikka se nyt on vähän ehkä liioteltu sanoa näin, mutta siinä niin kuin täytyy katsoa sitä, että mistä se saadaan se näkyvyys, että jos se yritys menee vaikka messuille osallistumaan, niin se messuständin pystyttäminen ja sinne osallistumiskulut on niin kuin monesti valtavan paljon suuremmat, mitä AdWordsiin laitetaan rahaa kiinni, eli siinä kannattaa tämmöiset suhteellisuusasiat pitää mielessä. Sitten voitaisiin puhua vähän avainsanojen valinnasta, eli millä avainsanoilla mainostetaan ja miten niitä oikein selvitetään. Joo, erittäin olennainen asia tietysti, että siinä helposti tulee mututuntumalla mietittyä, että kyllä meidän asiakkaat varmaan näillä ja näillä sanoilla ainakin hakee, kun meidän verkkosivullakin käytetään niitä sanoja. Ja se ei ole tehokkain järkevin tapa, vaan kannattaa käyttää näitä Googlen omia työkaluja, jotka on niin kuin suorastaan aarrearkkuja siinä, että sieltä voi selvittää millä tahansa hakutermillä sen keskimääräisen kuukausittaisen hakuvolyymin, eli sillä sanalla tehtyjen hakujen määrä. Ja kun on tämmöinen lista saatu sieltä vetästyä tämmöisen Googlen avainsanojen suunnittelijatyökalun kautta, jonne pääsee täältä AdWords-tilin kautta, sieltä ylälaidan työkalut alasvetovalikosta, niin sieltä voidaan sen avainsanojen suunnittelijatyökalun kautta sitten ladata Exceliin lista näistä avainsanoista ja alkaa niitä sitten ripotella sinne AdWords-tilille omiin mainosryhmiinsä. Toinen tapa on se, että jopa siellä Googlen avainsanojen suunnittelijatyökalun kautta Google jo automaattisesti, kun on valittu se avainsanan joukko, niin automaattisesti ryhmittelee ne omiin mainosryhmiinsä, jotka voidaan sitten importata sieltä avainsanojen suunnittelijasta suoraan sinne Google AdWords-tilille, se on tehty jopa niin helpoksi. Avainsanat ja niiden kohdennus on semmoinen asia, missä on niin kuin valtava ero siinä, että miten tehokkaasti AdWords-mainontaa tehdään. Eli on hyvä pitää mielessä, että on suuri ero sillä, että määritelläänkö yksittäinen avainsana sinne johonkin mainosryhmään laajalla kohdennuksella, ilmaisuhaulla vai tarkalla haulla tai kohdennuksella. Tämä laaja kohdennus tarkoittaa sitä, että jos sinne kirjoitetaan nyt vaikka kaiutin perusmuodossaan, niin silloin Google alkaa näyttää sitä mainosta ei pelkästään sillä kaiutin sanalla, vaan valtavalla joukolla muita potentiaalisia, vähänkin siihen ydinsanaan liittyviä hakuja. Se voi näkyä vaikka joku hakee megafonisanalla, niin silloin täytyy pitää mielessä, että haluatko, että jos sä myyt kaiuttimia, niin sä et välttämättä halua, että sun mainos näkyy megafonisanalla. Se, miten sä voit rajoittaa sitä, hillitä sitä Googlen intoa, näyttää sitä mainosta kaikissa mahdollisissa yhteyksissä, on käyttää tämmöistä ilmaisuhakua. Eli sä laitat sen kaiutin sanan ympärille lainausmerkit. Pistät sen sanan siis lainausmerkkien sisään, niin silloin se pakottaa Googlen näyttämään sitä mainosta vain sellaisissa yhteyksissä, jossa se kaiutin sana esiintyy osana sitä kävijän käyttämää hakulauseketta. Esimerkiksi edullinen kaiutin, kaiutin verkosta, kaiutin verkkokauppa ja niin edelleen. Se ottaa siinä myös monikkomuotoja mukaan, jopa kaiuttimet ja niin edelleen, mutta se kuitenkin pysyy aika hyvin niin kuin hallinnassa, että se ei ala näkyä ihan millä tahansa sanalla. No sitten jos halutaan vielä sitä sihtiä tihentää, niin laitetaan tämmöiset hakasulut sen kaiutin sanan ympärille, niin silloin se näkyy vain ja ainoastaan silloin, kun joku käyttää hakusanana kaiutin. Mutta se mainos ei näy silloin, jos joku hakee vaikka edullinen kaiutin, niin silloin se ei näy sen takia, että tämä hakasulut pakottaa sen siihen ydinsanaan. Ja tämmöinen asia kannattaa pitää mielessä, että nyt jos katsotaan vaikka sieltä AdWords-tililtä, jos teillä on jo ollut pyörimässä AdWordsia, niin siellä todennäköisesti on juuri ensimmäistä kertaa, kun tehdään, niin käytetty tätä laajaa kohdennusta. Ja voi tulla yllätyksenä se, että esimerkiksi jos teillä on, oletaan nyt vaikka hakusanana talopaketit, ja olette niin kuin talopakettiyritys, niin kun katsotaan sieltä Google-tililtä tarkkojen hakulausekkeiden listauksesta, joka paljastaa sen, että millä kaikilla kombinaatioilla tämä mainos on aktivoitunut näkymään sen talopakettisanan
siihen liittyen, niin voi olla, että sieltä tuleekin niin kuin teidän yrityksen omalla nimellä näkynyt se mainos suurimman osan aikaa. Ja talopaketti on vain yksi pieni osa siitä, ja se on näkynyt vaikka talot-sanalla, talojen myynti. Eli se on niin kuin tärkeä käydä sitä listausta läpi ja katsoa sieltä, että laittaa negatiivisiksi avainsanoiksi, merkitä semmoiset rahasyöpöt, jolla sä et halua sen sun mainoksen näkyvän. Niin tällä tavalla saadaan jatkuvasti tehostettua, ja varsinkin jos nähdään sieltä sen konversioseurannan kautta, että nyt tämä ja tämä hakulauseke johdannainen tuottaa hyvin niitä yhteydenottopyyntöjä, niin silloin kannattaa varmistaa, että niillä sanoilla se varsinkin näkyy se mainos. Ja usein kannattaa käyttää pelisilmää, usein kun juttelee ihmisten kanssa, että mitä sanoja ne pitää tärkeänä. Jos on vaikka joku koulutuspalveluita tarjoava yritys, niin sitten voi tulla niillä mieleen, että koulutus on varmaan hyvä sana, mutta sitten sanotaan, jos on vähän näppituntumaa ja kokemusta tästä hakukonemarkkinoinnista, niin sitten osaa todeta, että tämä on vähän liian yleinen sana, tämä pelkkä koulutus. Että pitää vähän miettiä tarkemmin näitä palveluita tai tuotteita kuvaavia termejä, joilla alkaa testailla, muuten siinä häviää paljon sitä budjettia ihan turhiin testeihin. Juuri näin, ja sitten usein onkin juuri näin, että se useamman hakusanan sisältävä hakulauseke konvertoi paremmin kuin semmoinen yleissana. Vaikka matkailuala tai esimerkki joku hakee lennot sanalla, niin hän ei ole vielä valmis tekemään sitä ostopäätöstä, mutta sitten jos hakee niin kuin edulliset lennot Taimaa huhtikuu 2016, niin hän niin kuin tietää jo mitä hakee, ja silloin on todennäköisempää, että se johtaa myös kauppaan. Joo, siis se ei tavallaan riitä, että me vaan pistetään kerran pystyyn tämmöinen AdWords-kampanja, vaan se vaatii jatkuvaa työtä, että se pysyy kuosissa ja toimii tehokkaasti. Kerrotko Tomi vähän, miten näitä AdWords-kampanjoita oikein optimoidaan? Joo, se on jatkuva prosessi. Sehän on, AdWords on mainosten huutokauppa, ja siellä nämä pidaajat, kilpailijat, he myös muuttaa omia käyttäytymismalleja ja strategioitaan ja säätää näitä hintoja. Google muuttaa, algoritmi muuttuu ja sieltä tulee uusia painotuskohteita ja niin edelleen. Et se on siinä se henkilö, joka tekee sitä ja optimoi sitä AdWords-mainontaa, niin hänen pitää tai kannattaa olla siinä kirjautuneena sisään siihen AdWords-tille. Joissain tapauksissa se on ihan niin kuin päivittäistä työtä. Eli puolustetaan sitä sen oman sivuston liittyvien mainosten näkymistä siellä Googlessa silloin, kun potentiaaliset asiakkaat hakee eri hakusanoilla. Sinne tehdään niin kuin jatkuvaa säätöä. Siellä on ensinnäkin näiden hintatarjousstrategioiden kokeilemista, mikä toimii parhaiten. Siinä on muun muassa tämmöinen Googlen konversiooptimointityökalu, jossa voi asettaa sinne määrätyn tavoitehinnan. Eli kuinka paljon saa olla kustannus per tulos tai konversio. Vaikka nyt verkkokaupassa konversiokustannus ei saa olla yli 30 euroa, jolloin annetaan niin kuin Googlelle siinä vapaat kädet itse alkaa säätää näitä hintatarjouksia ja kohdennuksia aikaisemman historian perusteella. Tämmöisiä erilaisia strategioita siellä täytyy ja kannattaa koko ajan kokeilla. Kirjoittaa uusia mainostekstejä, kilpailevia mainosversioita, sinne mainosryhmiin katsoa, että mikä niistä toimii parhaiten. Yksittäisen sanan muuttaminen saattaa niin kuin sitä konversioprosenttia heilauttaa jo huomattavasti. Nähdään, juuri siivotaan sieltä näitä rahasyöppöjä pois tämän tarkkojen hakulausekkeiden listan kautta merkitsemällä yksittäisiä termejä negatiivisiksi avainsanoiksi. Ja jos ajatellaan, että tässä on tämmöinen ulkopuolinen toimittaja, joka tietää mitä tekee, niin silloin se raportointi myös ei pelkästään kuluneen kuukauden osalta, vaan myös niin kuin pitkältä aikaväliltä, että mihin suuntaan se tilin tehokkuus on ollut jatkuvasti kehittymässä versus sitten se kilpailutilanne. Ja silloin on niin kuin, tämä on sellainen kone, jota säädetään koko ajan, ja siinä on, ideana on olla niin kuin nokkelampi ja nopeampi ja joustavampi kuin muut mainostajat. Ja se ei ole siis sellainen, että sinne pistettäisiin joku rakenne vaan pystyy ja annettaisiin sitten autopilotilla pyöriä siellä vuosikausia. Niin se ei ole ehdottomasti tehokkain tapa. Niin, tai se ei toimi, jos on vähänkin kilpailua. Joo. Kilpailija kiilaa ohitse.
Juuri näin. Ja se on niin kuin myös tämmöistä brändäystä, että sä maksimoit sen näkyvyyden siellä, että sä oot aina niissä gameissä mukana silloin, kun sun potentiaaliset asiakkaat hakee juuri sillä hetkellä määrätyillä avainsanoilla. Sä tunnet omat asiakkaas myös heidän hakukäyttäytymisensä perusteella. Siellä on muuten semmoinen kiva linkki siellä AdWords-hallintaliittymässä nimeltä Muutoshistoria. Sieltä voi tarkistaa, mitä sinne on oikeasti tehty, jos on vaikkapa ulkoistanut jollekin toimistolle. Voi katsoa, että onko siellä oikeasti tehty näitä optimointeja. Joo, kyllä. Ja siinä, tämähän on niin kuin aika intensiivistä hommaa, että ei tässä ole mistään niin kuin salatieteestä kyse, että joku osaisi laittaa sinne sen AdWords-jutun pyörimään. Sen voi niin kuin periaatteessa kuka tahansa on tehty niin helpoksi, että moni pienyrittäjä onkin lähtenyt siihen, että pistänyt sen oman tilin sinne pyörimään, mutta aika usein kyllä näille meidän kursseillekin tulee nimenomaan yrittäjä, jolla on kokemusta sitten hakukoneen AdWords-mainonnan pyörittämisestä, mutta he joutuvat sitten loppujen lopuksi myöntämään, että ei oikein niin kuin ymmärrä sitä kokonaiskuvaa, että mikä siellä nyt vaikuttaa mihinkäkin ja miten kannattaisi tehdä niitä asetuksia ja muita. Ja senpä takia ollaan tämmöisiä videoita alettu tässä Artun kanssa julkaista, jotta hakukonemarkkinoinnissa hälventyisi tämmöinen epätietoisuus siitä, että mikä on tärkeää ja mikä ei. Usein puhutaan tai nousee melua, kun näkyy jonkun kilpailija nimellä mainoksia. Juu. Niin mitäs tämä toimii? Voiko sellaista tehdä? No siinä Google on ottanut sellaisen asenteen, että voi ihan vapaasti kyllä mainostella niin kuin kilpailijan nimillä, kunhan vaan sitten ei sitä kilpailijan brändinimeä liitä osaksi sitä mainostekstiä. Tai tavaramerkki suoja siinä. Tai tavaramerkkiä, joo. Että siellä niin kuin määrätystapauksessa on, joo, että niin kuin ihan automaattisesti sinne yrittää laittaa jotain automerkin sanaa siihen mainostekstiin, niin se niin kuin hylätään se mainos saman tien. Mutta se, että kannattaako sitten kilpailijoiden nimellä mainostaa, useimmissa tapauksissa kannattaa ainakin kokeilla, että siinähän kun kävijä hakee jollain kilpailijan nimellä, niin hän ei välttämättä hae juuri sitä kilpailijaa, vaan hän voi niin kuin hairahtua klikkaamaan siinä muitakin hakutuloksia tai mainoksia, jos hän hakee vaikka matkailualalla lentoja. Niin hän nyt ehkä hakee Finnairin nimellä ja KLM-nimellä ja tälleen British Airwaysin nimellä, mutta hän voi niinku klikata siinä samalla muita mainoksia. Se, mikä siinä on niinku haittapuolena, on se, että koska Google automaattisesti antaa tämmöiselle kilpailijan nimellä mainostettaessa huonot laatupisteet näille avainsanoille, niin silloin niistä klikkauksista vaan joutuu maksamaan huomattavasti enemmän kuin muista yleissanoista. Joillakin aloilla saattaa olla jotain tämmöisiä herrasmiessopimuksia, että ei mainosteta toisten nimillä. Se on totta, että on se niin kuin järkevääkin, jos on semmoinen herrasmiessopimus, ettei turhaan niin kuin kaikki kuluttele rahaa siinä. Mutta siinä se, tämä niin kuin tarjoaa semmoisille erityisesti alalle tulijoille mielenkiintoisen tavan saada sitä näkyvyyttä, kun isompien kustannuksella saa sitä hommaa mainostaa siihen näkyviin. No, ja toi on yksi niitä syitä, että miksi kannattaa usein mainostaa oman firman nimellä. Joo, se kuulostaa hullulta, että miksi kannattaa, jos siellä on vaikka jo tietenkin hakutuloksissa, orgaanisten hakutulosten ykkösenä löytyy se oma sivusto, niin miksi ihmeessä siihen yhteyteen kannattaisi sitten laittaa omalla niin kuin myös AdWords-mainos näkyviin. No juuri tähän äskeiseen puheenaiheeseen liittyen, että siinä varmistetaan, että se on suurempi todennäköisyys silloin, kun se mainoskin siinä on, että se kävijä päätyy sun sivustolle, eikä sitten kilpailijoiden sivustolle. Ja myöskin varsinkin, jos siinä mainoksessa voidaan tuoda esille jotain viime hetken tarjouksia tai täkyjä, tai halutaan ohjata se kävijä juuri määrätylle alasivulle, niin AdWords-mainoksen kautta tämä onnistuu. Joo. Tai vaikka ei olisikaan näitä kilpailijoiden mainoksia, niin siinä voi viestiä asioita, voi brändätä ja kertoa hyötyjä. Ja joo, siinä on semmoinen efekti, että siinä niin kuin joidenkin tutkimusten mukaan ilmeisesti on niin kuin havaittu, että siinä, että jos semmoinen alalla toimiva aktiivinen firma, niin jos sen niin kuin mainosta ei näy siinä, niin sinne kävijälle tulee niin kuin psykologisesti semmoinen takaajatus hetken, että onkohan tämä firma nyt enää olemassa, tai onko se aktiivinen, onko se niin kuin, toimiiko se aktiivisesti. Mutta se, että jos siinä on koko ajan, niin kuin, että hei, nyt tässä kuussa on tämmöiset tarjousviikot tai näin, niin se niin kuin antaa sinne brändille enemmän boostia. Joo, tässä AdWords-mainonnassa voi käyttää erilaisia
työkaluja, esimerkiksi AdWords-editoria ja esikatselutyökalua ja tätä avainsanojen suunnittelijaa. Kerrotko Tommi vähän näistä? Joo, tämä avainsanojen suunnittelija on semmoinen ihan perustyökalu, mistä äsken jo puhuttiinkin, ja se kannattaa ehdottomasti käyttää, varsinkin silloin, kun luodaan niitä kampanjoita, mainosryhmiä, ja sinne määritellään avainsanoja. Tämä AdWords Editor on semmoinen offline-työkalu, joka nopeuttaa AdWords-mainonnan tekemistä huomattavasti. Eli siinä ikään kuin imastaa se AdWords-tilin sisältö tämmöiseen offline-työkaluun. Siis se voi ladata helposti Googlen sivustoilta itselleen ja ottaa sen datan sinne AdWords Editorin sisään, ja siellä voi helposti niin kuin copy-pastailla, luoda uusia kampanjoita, isoja avainsanamassoja, heitellä sinne sun tänne, verrattuna sitten tähän, että sieltä online-tililtä, AdWords-tililtä aina kun klikataan, niin aina tiimalasi pyörii, ja se vaan niin kuin kestää ja on tuskallista. Että jos vähänkin enemmän tekee AdWords-mainontaa, niin kannattaa ehdottomasti hyödyntää Google AdWords-editoria. Tämä Artun mainitsema mainoksen esikatselutyökalu on siinä mielessä tärkeä, että jos haluaa todeta, että näkyykö se oma mainos nyt sumamessa Googlessa esimerkiksi, niin sen avulla voi todeta sen, että mikä se on se oikea loppukäyttäjän näkemä näkymä. Eli ikään kuin neutraali näkymä, että näkyykö se mainos vai ei ja millä sijalla. Jos omalla selaimella niin kuin menee vaan Googleen ja hakee silloin oman yrityksen nimellä tai jollain hakusanalla, millä olettaa sen mainoksen näkyvän, niin se vääristyy se näkymä. Että se, niin kuin, se Google voi niin kuin muokata sitä sun hakuhistoriaa ja muiden mukaisesti vähän erilaisiksi kuin mitä sun asiakas näkee sen. Ja toinen haittapuoli on vielä se, että jos jatkuvasti päivittäin useat työntekijät yrityksessä vaikka aina käy kattelemassa ja tsekkailemassa, että näkyykö se nyt se meidän mainos siellä vai ei, niin se kerää turhia mainosnäyttöjä näille yrityksen mainoksille. Tulosluvut huonontuu, se klikkiprosentti. Joo, klikkiprosentti laskee ja se vaikuttaa laatupisteisiin ja klikkihintaan ja mainosten kattavuuteen, näkyvyyteen ja niin edelleen. Eli kannattaa kyllä luopua siitä tavasta katsoa sitä omalla selaimella. Tai toinen hyvä käyttötarkoitus on katsoa, että miltä se oma mainos näyttää jossakin kauempana. Eli näkyykö se, että jos esimerkiksi nyt me ollaan Helsingissä ja meillä on joku myymälä Kuopiossa. Me halutaan nähdä, että miltä se hakutulossivu näyttää siellä Kuopiossa. Me voidaan siellä esikatselutulolla määrittää, että katsotaanpas millainen tilanne on Kuopiossa. Tai jos tehdään ulkomaille mainontaa, niin katsotaan vaikka, että miltä tilanne näyttää New Yorkissa. Erityisesti ulkomailla joo, että sitä on niin kuin vaikea päästä kyllä muuten toteamaan mitenkään. Että, ja sehän tässä niin kuin, nyt on niin kuin valtavan hieno mahdollisuus suomalaisille yrityksille, että mikään ei estä sitä, etteikö voisi mainostaa sitä omaa sivustoa, sen tuotteita, palveluita missä tahansa maailmassa. Se on äärettömän helppoa. Kun sinne luodaan AdWordsin uusi kampanja, sinne vaan määritellään, että millä geografisella alueella halutaan, että se mainos näkyy. Ja se voidaan valita sieltä yksittäinen maa tai maan yksittäinen osio. Se voi olla vaikka pääkaupunki ja sen ympärillä 10 kilometrin säteellä oleva alue, jonka Google tunnistaa sitten kävijän IP-osoitteen perusteella. Ja sieltä voidaan myös määritellä selaimen kieliasetukset, eli voidaan esimerkiksi kaikille suomalaisille maantieteellisesti tai niin kuin suomea puhuville selaimen kieliasetuksen pohjalta, riippumatta onko se Suomessa vai ulkomailla, niin kohdentaa mainontaa. Ja näiden kanssa kannattaa olla aika tarkkana sitten, että niin kuin kelle ja milloin se kannattaa näyttää se mainos. Sieltä kampanja-asetustahan saadaan niin kuin kampanja-asetuksista, joka on tärkeä osio ensinnäkin sen takia, että sieltä määritellään, että missä verkostossa se mainos näkyy. Että näkyykö se siinä Googlen hakutulossivulla vai myös sitten Google Display-verkostossa, niin sieltä myös määritellään, että niin kuin mihin aikaan se mainos näkyy, millä maantieteellisellä alueella. Kuinka monta kertaa mainosta, esimerkiksi display-mainosta, näytetään yksittäiselle kävijälle päivässä tai viikossa, jotta ei niin kuin ärsytetä sitä liikaa, tämmöinen niin kuin näyttöfrekvenssi ja muut. Että se kampanja-asetukset on semmoinen, mikä kannattaa todella ottaa haltuun. Ja sieltä myös sitten määritellään tämä
tämä hintatarjousstrategia, eli käytetäänkö sitä manuaalista hintatarjousstrategiaa, eli kullekin avainsanalle määritellään omat hintatarjoukset, vai annetaanko niin kuin Googlelle siinä vapauksia tämän konversio-optimointityökalun avulla. Ja sieltä löytyy myös tämmöinen välivaihtoehto, tämmöinen tehostettu hinta, joka antaa niin kuin Googlelle oikeudet korottaa kunkin avainsanan osalta sitä bidia 30%, jos Google huomaa, että se tuottaa hyvin näitä konversioita. Joo, sitten voitaisiin puhua, miten tämä AdWords-mainonta kannattaa käytännössä järjestää. Kannattaako sitä tehdä itse vai kannattaako se ulkoistaa jollekin taholle? Se on ihan siitä niin kuin keskittymisestä, dedikoinnista ja niin kuin ajankäytöstä kiinni, että löytyykö siltä asiakkaalta tekijältä siihen intoa lähteä perehtymään siihen oikein juurta jaksain. Että se on vähän niin kuin semmoinen, että kirjanpidonkin voi itse tehdä ja opetella. Mutta sitten toinen vaihtoehto on se ulkoistaa. Jos ulkoistaa sen, niin silloin täytyy vaan varmistua siitä, että onko se toimittaja oikeasti, tietääkö se kaikki nämä niksit ja te parhaat käytännöt ja AdWordsissa ja niin kuin, että onko se todella keskittynyt tähän hakukonemarkkinoinnin maailmaan vai onko se vaan semmoinen ehkä verkkosivuston uudistamisen tai muun mainonnan yhteydessä tehtävä pikku sivuprojekti. Et usein niin kun kannattaa asiakkaan etsiä sellainen toimittaja, joka on oikeasti vihkiytynyt tälle toimialueelle ja pystyy todistamaan omalla esityksellään, samoin kuin myös asiakasreferensseillään, että pystyy tuottamaan niin kun todella hyviä tuloksia asiakkaille ja se on usein semmoinen sudden death-tyyppinen lähestymistapa, eli jos niitä tuloksia ei tule, niin se sopimus pitää pystyä poikkasemaan aika nopeasti lyhyen irtisanomisajan puitteissa, ettei niin kuin kannata sitoutua tämmöisiin vuosipaketteihin tai muihin vastaaviin, koska sieltä tililtä aina nähdään niin kuin joka päivä, että mihin suuntaan se homma on kehittymässä ja siinä on toimittajalla aina näytön paikka, että kannattaako hänelle sitten maksaa tästä palvelusta semmoisia summia, kun hän siitä laskuttaa. Kyllä. Ei ole, me ollaan tässä. Joo, tässä oli tämmöinen tietopaketti. Toivottavasti tästä on iloa katsojille ja tosiaan meiltä voisitte kysellä näistä asioista lisää ja palveluista. Ja toivottavasti palataan tässä vielä asiaan uuden videon osalta. Kiitoksia. Kiitos.